Tervetuloa mukaan tarinaan. Eli mulla on vähän erilainen lähtökohta varmaan kuin monella, mutta kyllä moni on tätäkin reittiä teatteriin lähtenyt ja päässyt. Ja omalla kohdallani kaikki tapahtui 59 kevättalvella, kun maisteri Mutru aikoinaan sanoi, että oletko sinä, Esko, koskaan ollut teatterissa? Me oli esitetty erilaisia runoja ja siinä vaiheessa sitten mä sanoin, että en ole ollut koskaan ja meni seuraava talvi koulussa. 60 keväällä tuli sitten semmoinen vaihe, että maisteri Mutru jälleen sanoi, että kuule Esko, jos minä kirjoittaisin sinulle kirjeen, että veisit tämän professori Salmelaiselle, että jos sinua kiinnostaa teatteri. Mä sanoin, no kiitos, mä menen tapaamaan sitten Salmelaista. Ja kukaan ei tiennyt siinäkään vaiheessa, että Salmelainen oli mun kummisetäni. Ja mä menin sitten Pyynikin torille, kun mä tiesin, missä hän asuu, ja vein kirjeen. Ja Eino Salmelainen, joka on persona kovalla peellä, hän katsoo oven avatessaan ja sanoi, Esko, veti pitkin nenän vartaan, että mitä sinä täällä teet? Ja mä sitä ojensin, että maisteri Mutru lähetti kirjeen ja no tulen nyt sisälle istumaan. Sitten se katsoo sitä kirjettä ja oletko sä ihan tosissasi? Niin mä sitä voisin mä kokeilla ja sitten ei mennyt sitä kuin 10 minuuttia sen vanhan puhelimen ja soitti Väinö Lahti-nimiselle teatterijohtajaohjaajalle, joka oli sitten Pyynikin kesäteatterissa sinä kesänä apulaisohjaajana Eusen Terttulalla. Ja laulu tuli punaisesta kukasta sinä kesänä ja sinne sitten avustamaan. Ja siinä ilmeisesti alkoi mun kummallisuuteni, eli kun mä olin siellä avustamassa ja koko aika halusi tehdä jotain, niin vahtimestarit joutui joka kerta ennen harjoituksia ja harjoitusten jälkeen, niin vetään köydet rantaan ja sitten kerään ne pois sieltä. No mä menin, saanko mä auttaa? Mä olin aina vetämässä naruja kiinni ja naruja pois ja seuraavana kesänä 61 mä olin taas näyttämällä avustamassa, mutta mä olin sitten vahtimestarin apulaisena, että mulla oli semmoinen koppalakki päässä ja koin itseni hyvin tärkeäksi. Ja siinä vaiheessa sitten myöskin järjestäjä Aulis Rosendahl, joka oli siihen aikaan järjestäjä, ja Martti Vaaja, niin ne soitti kongia, semmoista valtavan isoa, se oli toista metriä halka sieltään, kuparikong tai messinkin kongia. Sitten mä sanoin, että saanko mäkin soittaa sitä. Ja ne opetti mut soittamaan kongia, niin mä soittelin ensimmäisen, toisen ja kolmannen soiton sitten aina. Ja näin musta tuli sitten pikkuhiljaa semmoinen tekniikasta kiinnostunut. Ja sitten tullaan kesään 63. Mä olin sitten jo avustanut Työväenteatterissa nämä 60, 61, 61, 62 talvet. Ja tullaan 63 kevääseen, niin Työväen teatterista Ahti Kuoppala lähtee Tampereen teatteriin. Ja hän oli tehnyt järjestäjänäyttelijän töitä. No minähän kävelin sinne sitten kysyin, että pääsisinkö mä järjestäjäksi Työväen teatteriin. Simo Johansson totesi, että sä olet niin kauhean nuori, että ei. Mutta jos sä tulisit järjestäjäharjoittelijaksi. Niin, mutta kun mä haluaisin olla näyttämölläkin. No jos sä tulet meille sitten järjestäjä, näyttelijä, harjoittelijaksi, niin olisiko tämä hyvä? Mä sanoin, että tämä on hyvä. Ja se oli ensimmäinen 6. kun tämä sopimus, mutta samalle päivälle tulee sitten Reino Kalliolahti kysyyn, että kun tarvittiin lisähenkilökuntaa tekniikkaan Pyynikillä kesäteatteriin, että voisinko mä tulla järjestäjäksi tai järjestäjän apulaiseksi. Mä sanoin, että voin. Ja taas avustin ja oli järjestäjän apulaisena. Se oli ensimmäinen ammattivälikirja, se Työväenteatteri, ja tämä Pyynikin oli toinen. Eli ne oli molemmat siis ammatillisia välikirjoja, ja siitä mä oon aika ylpeä, vaikka mä olin aivan nöösi silloin mitään tiennyt teatterista. Ja siinä samalla oli sitten käynyt semmoinen, että kun mä 62 valmistuin vaatturiksi, 3-vuotinen vaatturiammattikoulu, niin mä olin Koison pukutehtaalla jo ihan vaatturin töissä. Tein pukuja, jalat ristissä istuin ja tarkoitus oli mennä Turkuun leikkauskurssille, kun olisi ollut leikkaavan mestarin paikka Koison pukutehtaalla odottamassa.
Mutta se sitten jäi, kun Työväenteatteri esitti tämän mahdollisuuden, että pääsen sinne. Ja siitä alkoi mun tavallaan se teatterin tekniikkaan tutustuminen. Näyttelin koko aika pikkurooleja 63, 64. 64 syksyllä mä lähdin sitten armeijaan. Ja siinä vaiheessa sitten olin totta kai sen talven pois teatterista, mutta 65 keväällä Rauli Lehtonen sitten kysyi, että tulisinko mä Tampereen teatterin järjestäjä vakanssille ja lähdin, tulin siviiliin ja taas kesämme ensin Pyynikillä järjestäjänä sitten Tampereen teatteriin ja Tampereen teatterissa kävi sitten niin, että kun syksy tuli, niin Rauli Lehtonen ehdotti, että mä ottaisin näyttelijä-harjoittelija-välikirjan siihen mukaan ja olin taas järjestäjä-näyttelijä-harjoittelija. Tultiin 65 syksyyn. Siinä oli aika isojakin rooleja, pari-kolme. Mä hämmästyin oikein, että mä sain niitä. Ja Nestori Sari-niminen näyttelijä-järjestäjä, loistava ihminen ja todella osaava. Hän oli kaikille näyttelijöille erittäin tärkeä henkilö. Nestori opetti mulle yhden hienoimmista asioista. Hänellä oli iso mustakantinen vihko. Ja mä ihmettelin aina, että miksi kaikki miesnäyttelijät, varsinkin nimiä mainitsematta, kävi usein Nestorin tykönä tarpeistokopissa. Ja musta kirja kaivettiin esiin ja sit se selvisi. Nestori oli aina se, joka takas vekselit. Ja Nestori sitten opetti mulle, että kuule Esko, sinulta tullaan tätä kysymään, mutta muista aina, kaikki kirjataan vihkoon ja kaikki merkitään ja näin tehdään. Ja niinpä pikkuhiljaa mä opin tämän systeemin. Tosin mä en sitten osannut olla sillä lailla tarkka mitenkään, enkä musta tullut semmoista mesenaattia niin kuin Nestori oli ja häntä arvostettiin kovasti. Nestori oli laulava näyttelijä, hän teki operetta ja kaikkia. Hän oli monitaitoinen, lahjakas ja kuitenkin sitten vielä työryhmän tämmöinen. Mä sanoisin, että hän oli työryhmähenki monessa asiassa. Ja kun hän tunsi niin tekniikan kuin näyttelijän työn ja näyttämötyön kaikki, niin hän kyllä oli jonkinlainen ryhmänjohtaja, vierailevat ohjaajat varsinkin, niin sai häneltä valtavan avun, kun Nestori kertoi, miten tämä menee. Ja sitten tuli tietysti se aika, että tullaan vuoteen 66, ja siinä 66 syyskaudella Rauli Lehtonen sanoi mulle sitten yllättäen, että et ole hakenut tuonne yliopiston näyttelijän työn linjalle, näyttelijäkurssille, että siellä on huomenna viimeinen hakupäivä. En mä ole sillä lailla ajatellut. Ja tämä tulee siitä, että mä en koskaan ajatellut näyttelijän ammattia. Mä olin tykästynyt tähän tekniikkaan. Mä en ymmärrä sitä, mistä se tuli, mutta teatterin organisaatio, joka tänä päivänä, se on kauhean kihara, omalaatuinen, vaikea, todella vaikea, tarkka, niin mä vaan tykkäsin siitä. Se oli mulle se semmoinen. Mutta sitten jostain syystä ehkä se oli sitä, että mä olin Raulin ohjaamissa näytelmissä paljon mukana ja hän halusi, että mä hakisin, niin mähän menin sitten hakeen. Lähetin anomuksen ja mut kutsuttiin kokeisiin ja kaiken lisäksi sitten pääsin sinne. Niin sitten 67 tammikuussa alkoi yliopisto Tampereella ja mä sain luvan koulusta, että mä saan ne näytelmät olla mukana Tampereen teatterissa, mitkä oli, ettei niitä tarvinnut sitten paikata eikä perua mun takieni mitään. Ja näin mentiin ja keväällä 69 sitten rupesi olemaan kiinnityksiä, niin Rauli Lehtonen sanoi mulle silloin jo, että sulla on se sama paikka vapaana, jos sä haluat tulla Tampereen teatteriin, että tervetuloa. Niin silloin mulle tuli kiusallinen vaihe. Mulle tuli kolme erillistä tarjousta, mutta sitten oli Kotka yhtenä. Ja Väinö Lahti, jonka mä tunsin jo Työväenteatterin ajalta, niin hän sitten soitti ja sanoi. Sitten mä kysyin ihan reilusti, että saanko mä sitten näytellä kans isoja rooleja. Niin Väinö sanoi, että kyllähän sen takia, että heillä on pieni henkilökunta ja kaikki tekee isoja rooleja.
No mehän lähdettiin Kotkaan. Vaimoni Maija-Leena, jolla oli sitten palettikoulutausta ja palettiopettaja, niin hän perusti sitten Kotkan kaupunginteatterin balettikoulun. Näin meistä tuli kotkalaisia 4 vuotta. Sitten tuli vaihe, että tuli taas kutsuja. Lähdettiin Poriin, Porin teatteriin. Porin teatteri oli sitten vähän isompi teatteri, mutta sielläkin mä olin ollut sen ensimmäisen syksyn, niin talousjohtaja Reijo Levander tulee kysyä, että kuule Esko, kun sä olet tehnyt sitä tekniikkaa niin paljon, että voisitko sä ottaa tähän nyt tämmöisen teknisen vastuun tuon Veikko Hirviniemen kanssa, että kun hän tarvisi sille kaverin. No, sehän tarkoitti sitä, että mä olin taas järjestäjänäyttelijä. Mutta en mä kokenut sitä ollenkaan pahana, kun siitä vielä vähän maksettiin lisää, niin mä että tehdään näin. Ja se oli mulle tuttua puuhaa. Mä taas sain organisoida ja tehdä. Sitten ne valkkas mut onnettomat näyttelijäyhdistyksen rahastohoitajaksi. Ja no, en mä tiedä, Nuuka on mielestäni koskaan ollut, mutta jotenkin mä oon onnistunut näissä raha-asioissa kohtuullisesti. Niin tuli sitten, me mentiin siis Poriin 73 syksyllä Kotkan jälkeen, niin 79 keväällä, kun tuli selville, että me lähdetään Tampereelle takaisin, niin tuli tämmöinen vaihe, että näyttelijäyhdistyksellä todettiin, että on rahaa niin jumalattomasti. Me oli pidetty kahvikassaa ja tehty vähän keikkoja kylillä, milloin Keikyässä tai Harjavallassa näyttelijäyhdistyksen kanssa. Ja siinä vaiheessa, että hei, ostetaan kesäpaikka Kokemäenjoen rannasta siitä läheltä Poria. Ja sitä ruvettiin sitten hakemaan ja löydettiin. Siellä oli semmoinen iso maatalo, johon olisi saanut niin kuin vieraspaikkoja ja kaikkia. Mutta jostain syystä se sitten ei niin kuin mennyt loppuun asti. Ja me lähdettiin pois ja yhdistykselle jäi jumalattomasti rahaa. Siis ihan, se oli, mä en muista, oli, sen maatilan koko oli vähän 1,5 hehtaaria, iso talo. Sen hinta oli 50 000 markkaa, se oli siihen aikaan valtava raha. Ja se olisi pystytty ostamaan. Mutta ei sitä sitten ostettu. Ja sitten meitä kutsutaan Tampereen ajalta, me oltiin jo Tampereella oltu 2 vuotta, niin Porin teatterin näyttelijäyhdistys vietti juhlia, niin meidät kutsuttiin sitten, ja ne järjesti sillä rahalla valtavat juhlat ravintolassa, ja se raha syötiin ja juotiin sitten nostalgisista syistä, että tämmöistä. Eli tällä haluan vaan kertoa sen, että teatteri ja sen tausta on ollut mahdollisimman läheinen mulle. Olen toki saanut näytellä paljon televisioa, paljon radioa matkan varrella. Kaikkea on tullut vähän tehtyä. Sitten mä oon ollut tuottajana televisiotuotantoa. Yhden elokuvan oon tuottanut joskus. Senkin monet kollegat muistaa vähän hymyssä suin. Mutta aika värikästä ja onnellista työaikaa on ollut.